Hello everyone and welcome to lesson number 50. In this lesson, we're going to learn the imperfect tense in verb type 6. Verb type 6 verbs conjugate like verb type 3 and 5 in imperfect. They have an e at the end of their stem, and this e gets replaced by an e. Now, let's look at some examples. Minä vanhenen. Minä vanhenin. Sinä vanhenet. Sinä vanhenit. Hän vanhenee. Hän vanheni. Me vanhenemme. Me vanhenimme. Te vanhenette. Te vanhenitte. He vanhenevat. He vanhenivat. Minä pakenen. Minä pakenin. Sinä pakenet. Sinä pakenit. Hän pakenee. Hän pakeni. Me pakenemme. Me pakenimme. Te pakenette. Te pakenitte. He pakenevat. He pakenivat. Now it's your turn. Try to conjugate the following verbs into imperfects. Minä tarkenin. Sinä tarkenit. Hän tarkeni. Me tarkenimme. Te tarkenitte. He tarkenivat. Minä vaikenin. Sinä vaikenit. Hän vaikeni. Me vaikenimme. Te vaikenitte. He vaikenivat. Kiitos! See you in the next lesson!